Moikka tai grüezi, niin kuin täällä meillä päin sanotaan. Tämä ei ole nyt kanavan esittelyvideo, mutta jostakinhan sitä täytyy aloittaa. Silloin kun mä olin lapsi, oli sellainen kirjasarja kuin Mitä, missä, milloin. Se oli varmaan sen ajan sosiaalinen media. Ja koska tämä sosiaalinen media on meille uusi asia tämän kanavan muodossa, olkoon tämä jakso sitten ketä, mistä ja minne. Mä istun nyt kotisohvalla, mutta en Suomessa. Mun koti on Sveitsissä. Sama pätee myös puolisooni ja hän ilmestyy näihin eläviin kuviin joskus myöhemmissä jaksoissa. Mainitaan nyt heti tähän alkuun se, että kun me ollaan ulkosuomalaisia ja me ollaan asuttu täällä Sveitsissä yli 12 vuotta, vaikka kuinka ollaan umpisuomalaisia ja käyty koulumme Suomessa ja äidinkieli on suomi ja kotikielikin on suomi, niin ihan varmasti tulee tilanteita, että me sanotaan jotain ihan höpöhöpöä, väärä sana jollekin asialle, pitäisi sanoa aivan jotain muuta, tai sitten yksinkertaisesti unohdetaan, mikä se suomenkielinen sana on, tai sitten tämä niin vihattu finglish, varmasti tapahtuu mun kohdalla, koska mun työkieli on englanti, tai sitten yksinkertaisesti me joistain asioista käytetään tätä paikallista kieltä, eli Sveitsin saksaa, ja kun se on siihen arkeen iskostunut, niin sitä voi olla välillä vaikea edes tajuta, että puhukin jotain ihan pöljää. Sori siitä, koittakaa kestää. Me täällä Sveitsissä vietetään nyt kesää kaikista kuumimmillaan. Ja iloinen asia on se, että meidän kesäloma on vielä edessäpäin. Ja tämä kesäloma on se, jolloin me ensimmäistä kertaa vuokrataan retkipaku. Me on jo useiden vuosien ajan haaveiltu siitä, että meillä olisi jonakin päivänä ihan oma matkailuauto. Kysymysmerkki edelleen on se, että onko se tämmöinen pakumallinen vai puoliintegroitu. Sitä emme vielä tiedä. Mutta nyt löytyi vuokralle juuri sellainen paku, mitä me voitaisiin kuvitella omistavamme joku päivä. Niin käytetäänpä tilaisuus hyödyksi, otetaan auto alle ja testataan, onko tämä sellainen auto, mitä me voitaisiin kuvitella elävämme pidemmänkin aikaa, vai tuleeko sitten, okei, ei tämä 6,4 metriä nyt riitä millään. Se me toivottavasti opitaan tämän tulevan matkan aikana. Mitä me on sitten valmisteluja tehty ennen tätä ensimmäistä matkaa? No me on tietysti hankittu TCS-kirja. TCS on sveitsiläinen camping-organisaatiojärjestö. Aika kattavasti löytyy heidän leirintäalueita ympäri maata. Suomessa on joku tällainen järjestö, mä tiedän, mutta en muista sitä nimeä nyt sitten millään. Eli koko tämä viikko me pysytään Sveitsissä. 7 päivää on kuitenkin lyhyt aika. Ei lähdetä nyt ahnehtimaan liikaa, koska kuitenkin tarkoituksena on enemmän tutustua tähän autoon ja tämän kokoiseen autoon. Myöskään suuria seikkailuja ei ole odotettavissa, koska kaikki meidän majapaikat on buukattu ennakkoon. Me ollaan 2 TCS-campsiteilla ja siinä välissä 1 yö niin sanotussa puskaparkissa, mutta sekin on buukattu tämmöisen Nomadi Camp-sivuston kautta. Se on jossakin maatilan pellon laidalla. Saadaan olla omissa oloissa ilman sähköä edes sitten se 1 yö. Kuten mä mainitsin, oma matkailuauto on haaveissa
Me on tätä mietitty jo vuosien ajan oikeastaan, että ollaan käyty sveitsiläisessä tämmöisessä karavaanimessuilla Bernissä, se on joka vuosi lokakuussa, ja mennään tänäkin vuonna sinne. YouTubessa on seurattu useita suomalaisia karavaanareita, myös saksalaisia, brittejä. On nähty upeita paikkoja ja reissuja ja saatu inspiraatiota sieltä ja merkitty paikkoja omaankin Google Maps toivelistaan. Mutta nyt kun on edessä retkipakureissu ensimmäistä kertaa, niin mä aloin kiinnittää huomiota siihen, että videoissa on paljon totta kai mitä nähdään, tai autoissa varusteita, minkälaista keittiöä, miten on varusteltu, paranneltu, ehkä turvallisuusasioita tai tällaisia hyödyllisiä hankintoja siihen karavaanarielämään, mutta oikeastaan sellaista informaatiota, että no mitä sit tarvitsee mukaan, jos on lähdössä retkipakulla ensimmäistä kertaa. Joten tässä on väännetty kaiken näköistä pakkauslistaa jo pitkän aikaa. Mitä me tiedetään meidän pakusta on se, että siellä on perusleiriytymisvarusteet, pöydät, tuolit, sähköasiat, vesiletkut, keittiön perusvarustus, jopa kahvikone, mikä on kiva asia. Mutta onhan siinä paljon kaikkea muuta. Tämmöisissä matkailuauto-olosuhteissa täytyy ottaa mukaan peittoa ja tyynyä ja petivaatetta ja pyyhettä ja ruokatavaraa totta kai, henkilökohtaisia tavaroita, latureita. Vähän niin kuin lähtis lomamatkalle, mutta ei sit ihan kuitenkaan. Että listoja on tehty. Odotan innolla sitä, että osutaanko oikeeseen, otetaanko mukaan jotain, joka osoittautuu täysin turhaksi, tuleeko tilanne, että jotain olisi todellakin pitänyt olla, eikä vaan tajuttu. Että jos sulla on joku vinkki, joku tavara, että älkää missään nimessä lähtekö ilman tätä, niin please laittakaa kommentteihin. Erinäisiltä keskustelufoorumeilta mulla tuli vastaan sellainen asia, että veitset. Siellähän voi olla veitset, mutta nehän voi olla tosi tylsät. Ja näinhän voi käydä. Koska me kuitenkin tykätään laittaa ruokaa, niin me hankittiin sitten veitset. Eikä ne tietenkään ole pelkästään tätä reissua varten, vaan sitten sitä silmällä pitäen, että meillä jonain päivänä on se oma auto. Muutamia muitakin hankintoja on tehty, joten mitä tässä on luvassa seuraavissa jaksoissa, niin käydään läpi, mitä me aiotaan ottaa mukaan, mikä on meidän strategia tälle tulevalle retkipakureissulle. Reissuun on vielä jonkin verran aikaa, ei ihan hirvittävästi. Tässä valitettavasti täytyy vielä tehdä töitä. Mulla on yksi ulkomaanmatka tulossa vielä ennen tätä lomastarttia, että kiirettä pitää. Eli tulevissa jaksoissa siitä, mitä me aiotaan ottaa mukaan, ehkä hieman teemoittain jopa, ja pääsette kurkistamaan tämmöiseen ulkosuomalaisten elämään. Ehkä tehdään yksi spessujakso pelkästään siitä, mitkä on ne suomalaiset asiat tai tuotteet, joita me vielä yli 10 vuoden jälkeen käytetään koko ajan, eikä voida olla ilman. Kiva, jos hyppäät mukaan seuraamaan.